No niin, tervet taas kaikille, kun näette se okolapatella jälleen ja joo. Nyt lähettää sitten Red Dead Redemption 2 online ja vetämään ja minä olen pelannut sen tarinan läpi noissa live streamissä nyt lähettää online niin videolla. Nyt on valittava hahmo, otanko mä naisen vai miehen, mä otan kyllä nyt tällä kertaa miehen. Tässä nyt tapahtuu, kun tämmönen hahmon luonti näkyy jään. Onpa kyllä aika rahjaisen näköinen mies. Tarvittaa nimi. Mikä sun mielestä nimi olisi? Mikä olisi nimi? Onko heotuksia? Otetaan vaikka John. Marsi. Marsipään. Noin, hieno nimi. Okei, tässä pitää niinku luoda tämä ulkonäkö ihan täysi alusta. Naaman luonti, okei. Mikä olisi hyvä? Tuommoinen vaaleampi. Sitten ihon väri, tuommoinen. Ikä, okei. Tässä on vaan nuorempi jätkä. Saan tässä niinku semmonen, otetaan vaikka minun ikäinen 25. Tai no kohta 26, mä otan tänne 26. Iho tai iho, kun tuo vartalon rakenne. Kunnon läskiä, ei pitäisikö ottaa tommonen. Otetaan kunnon niinku painava mies. Silmän väri sininen totta kai. Sitten on silmäkulmat. Otetaan vaikka niinku nuo tuosta. Sitten tuommoinen niinku silmättä nuo, okei, nuo tuo hyvä joo. Entäs huulet? Paksut huulet totta kai, kun on pusuhuulet. Leuka. Ohut tuommoinen. Silmät. Isot silmät totta kai. Posket. Posket totta kai täydet. Hampaat, okei. Okei. Huomaan, että puuttuu vampaita. Hiukset, tämä on tärkeä. Ei oo totta. Aika hieno näköinen. Okei, okay, mutta kuitenkin tästä tekee, että ihan niinku tämmöstä pelleä tehdään. Alkaa tämä jo näyttää, että mä ukkaan pelleltä. Otetaan nyt tuo. Otetaan tuo hiusten väri tummaks. Sitten tuo parta. Okei, ilman partaallekin näyttää huonolta. Täällä tuommoiset kunnon viikset. Laitetaan nekin tummaks, noin. Okei, se näyttää hyvältä. Me jäi. Täällä on niinku, eikö mitään, elämäntyyli. Eikö niin, tästä niinku naamalta sitten näkee se, mitä se on tehnyt. Onko se ryypänyt vai? Mitä se on tehnyt? Laitetaan niinku vähän punotusta tuonne. Posket punottaa. Pisaamia ei kuitenkaan laita. Okei, noin kokonaan pois. Tässä niinku näppylätä nuo. Ei noitakaan laita. Vaikka laitetaan joku arpi tuohon poskeen. Tämä niinku tässä on niinku väsyneisyys. Ja miten sitä säädetään tästä? Eikö tuosta? No okei. Okay. Aloitetaan ajan, että se on ihan väsynyt. Joku se alkaa olla siinä se ukka. Katsotaan vaan. Kyllä. Ei ai, on niinku melkeinpä valmis. Kyllä pitää vielä tyyli laittaa tänne. Okei. Okay. Nui. Tosi hieno vihellystyyli. Tästä nyt täällä laitettua healttia paljon tai staminaa paljon. Mä haluan tälle enemmän healttia. Kyllä ne kaikki laittaa sekaisin, paljon healttia enemmän. Ja konfirm, nui. Siinä se meidän hahmo on, saanko tänne vaatteet laita vielä. No hoi, se on siinä, onpa muuten hienon näköinen äijä. Näyttää olikin semmoselle länkkärielokuvan niinku rumalta tyypiltä, semmoselle pahikselle. Joo, sitten lähdetään lätkimään. Mitä sitä onlineissa pitää tehdä, minä en ole ikinä
tämä Rockstar Online-pelejä pelannut. En ole ikinä muuten pelannut kertaakaan, mä en tästä oikeastaan tiedä. Täällä on varmasti aika paljon tehtäviä ja täällä voi sitten varmaan aika paljon perseillä ja muita ampua. Katsotaan, mitä se käy. Mä veikkaan, että tämä on aika monipuolinen tämä online kuitenkin tässä pelissä. Täällä voi tehdä ihan laajasta laittaa hommia. Joku tekee tehtäviä kaveritten kanssa yksin, randomitten kanssa. On laajensuoja, jota tappaa kaikki tällaista. Okei, päästään vankilasta pois varmaan nytte. Joo. Tai sitten mä pakenen tätä vankilassa voilla. No siinä se meidän äijä on tossa hakkaa tuolla nuijalla. Totta kai se ottaa niinku isomman äijän mukaan niinku tonne hommiin. Eli äijä lähtee, selvä. Ja nyt mä en tiedä, että sä päästään pakenemaan jollain tavalla, sitten alkaa se online siitä. No niin, tästä se alkaa, no niin, tuollainen pikku intro vaan. Niin kuin nyt täällä voi niin GTA:n tyyliin kerätä rahaa, ostaa varmaan asuntoja. Yrittää kaikkea bisneksiä ja... Mä oon katsossa niinku rajaton maailma täällä. Ihan omaa elämää. She's been reading too many goddamn books. Personally, I'm against education. Women, I mean. And men, I guess. Unnecessary. Varmaan tuossa vuorien kohdalla tulee hyökkäys. Tai enpä nyt aika korkeita vuorien tulta voi hyökätä. Ei. No täällä on jotain. Okei. Okay. Ne on ryöstöpojat. Act like fools, and the pair of you will be dead within a minute. Now, what are your names? Jenkins and Milliken. Well, Mr. Jenkins and Mr. Milliken, throw your guns to the ground and get on down here. That's it. Very glad to meet you. It's not worth being rash. You boys get paid a salary. You get that salary whether these people escape or not. Your wives presumably want you alive. Let them out. Ei joo, ketähän nämä on. No, se on vapautta ja avain siinä. Aha. Stay out of trouble. This is a stroke of good fortune for all of you. Use it. Now, Mr. Jenkins and Mr. Milliken. Be so kind as to quickly run away before somebody gets shot entirely unnecessarily. Go on, don't look back. Joo, selvä. Tästä varmaan kohta päästä aloittelemaan tätä onlinea. Yes. Now get out of here, both of you. My employer and I appreciate your professionalism. All we did was stand there. Kiva saada vaatteita kuin ase. Niinku revolverikivääri. Hattu totta kai, hevonen. Joo, minä sain aseet tästä. No niin, oot sä pitänyt ite niinku lähtee niinku näitten mukana. Okei, okay. Hienoa. Laittaa emootia täpissä. Okei, mennään hevosen kyyttiin. Mä hevonen jaksaa mua kantaa. Okei, kyllä se jaksaa. Nyt tässä näette tämän pelin kauden, näette myös videolla, ettei mun riimiä katsellut, tässä näette miten kallis peli tämä on. Awaiting a hanging for a murder you did not commit must have felt a whole lot longer, my friend. Ja niinku tällä tietenkin voi sitten metastäkkiä, jos haluaa. On joko ihmisiä tai sitten hevosia. Tai hevosia, kun eläimiä. No on hevonenkin eläin kyllä, joo. On muuten hieno tuolla tuo taivastolla. Nyt niinku tässä ratsastetta auringon laskuun tavallaan. Ai.
Guess we'll see. Or maybe you just want to put it all behind you, forget you were in there at all. That would be fine, of course. But you will. Onko mä tämä äijä ampua? Armi. Spent a good sum getting you folks out. You owe her an audience, at least. Okei, sitten laitetaan hevonen parkkiin näköjään. Meillä kuuluu niinku tuo, tuo tukka hirveän näköinen. Tuo keskeltä kalju, niinku Seppo Taalasmaa. Mä laitan se hevonen esiin. Noin hyvää. Niin joo, mikäs neiti tuolla on, rouva. Madam. We're back. Hello. Jessica, the clerk, how do you do? What did you tell him? Nothing, as we discussed. Thank you, Hawley. I do hope we haven't inconvenienced you dreadfully. But seeing as you were due to be hanged in a week, I'm sure you don't object too strongly. I know you're innocent. Well, not perhaps exactly innocent, but not guilty of what you were accused. I know you and those who were with you that died were little more than patsies, and that you were set up by one of three men or a woman, possibly by all of them. I can't be sure, but that is all I know so far. And one of these people also made Mrs. Leclerc a widow. And I will avenge my husband's death. Joo joo joo, minä mä pääsen pelaamasta onlinea. But I will not avenge it upon them who did not. Mä oon kunnon oma niinku story tällä näköjään, tää alku heti lyöty. Mä varmaan, että sä niinku pakko pelata, muuten ei pääse online, niin. Where my manners. Hawley, please show our guests to their tent and give them some fresh clothes to put on. Very good, madam. Then serve us both. Jees, saadaan vaatteita sentään, hyvä. Hey, madam. This way. Okei, nyt sä varmaan saa valita vaatteen, mistä päästä vapaaksi. You might need a lasso, a knife and a lantern, I believe. Niin kyllä. Tai kyllä oikeastaan voiko hatun vaihtaa tänne. Otanko mä laitan tämmösen paksuhatun tähän lierihatun päähän, totta kai. Voi laittaa niinku ton takiin. No joo, näillä on mentävä. Joo, se on meidän lopullinen hahmo tuossa. Tietenkin onlaissa voisi tehdä vaatteita varmasti vaihdella paremmin. That looks more comfortable. Hawley? Here, madam. Your very good health. Tääs ihmettä, mä saisin rinkin tähän ja... Mrs. Leclerc's husband was murdered by one of his business partners. And I intend to find out which one. Or rather, I intend for you to find out. And kill them. You're the only person I could possibly trust to do whatever it takes. Because you and your accomplices, you're the only other victims of their lies still alive. Ainakin tuo meidän tyyppi, joka hiljaista sorttia, ei puhunut vielä kertaakaan mitään. ...into town at approximately the same time my husband was shot in the back, but by another gun. Firing different bullets to those you possessed when you were arrested. These bullets. This was their mistake. You were rounded up and sentenced to death. All because you came to town and didn't talk too much and seemed like you were nasty. Anyway, here they are. The people who run Blackwater. Mr. Jeremiah Shaw. Banker, real estate speculator, and crook. Mr. Amos Lansing, ranch owner, speculator. Joo, pari äijää. Mrs. Grace Lansing, his wife. Nainen siihen vielä kaupan päälle, kaikki on tapettava niin. Crook, and my former best friend, Teddy Brown, her disgraced brother. Neljäs äijä vielä. Wanted man and still in contact with them. Tämä on kolmas äijä. All I ask of you is your help in finding out quite what happened. Mrs. Leclerc would like to help you get back on your feet. Oi oi ruokaa, mitä keittoa, se on lihakeittoa. I don't judge. You wanna rob? Rob. You wanna save innocent folk? Do that as well. But you need me just as much as I need you. I think we all understand each other. I hope we do. Good. I look forward to rewarding you for killing those who made me a widow. My husband was a true believer in this country and in the West. He was killed for greed. Okei. Tämä menee kun jakso tähän intron näköjään, tämä on niin pitkä, että voisi kivata mihinkään. I don't care
Pakko kuunnella taakaan niinku valitusta. Ei oo nainen hampaitakaan peissu varmaan 10 vuoteen. Niin, nyt päästään lähtemään. Heippa. Go introduce him to nice Mr. Cripps. I think you'll like Cripps well enough. He's long past his prime, of course, but he hasn't gone entirely. Tämä niinku vaikuttaa ihan niinku pelastaa yksin peliä, vaikka tämä online. Cripps. Oho. Siinä on kunnon aie. Hello, partner. Horley. This is your new boss. Oh, pleased to meet you, partner. J.B. Cripps at your service. Mä sanon päivää sille. No ei sitten. Mrs. Leclerc is a generous benefit. Tuo meidän näyttävä niinku aasialaisille. Mä en tykkää tuosta. Mä haluaisin niinku tommonen eurooppalainen olisi enemmän. Okei, kato tämä. Mun pitää ottaa, eikö oho, tuolta on ohje tuossa, noin. Maalla kämppi. Noin tuon. While Cripps is establishing your camp, perhaps you can go to the station and see the clerk, then head to see Clay Davies. He's a horse thief and not a terribly nice one. Then meet Cripps back at your camp. See you shortly, boss. Good luck. Ei vieläkään sanonut mitään. Nyökkäs vaan, no niin nytte. Päästään niinko ainakin täältä pois. Nyt pitää ratsastaa tuonne varmaan leirille sitten tämä alkaa. Mä veikkasin näin. Ootko nyt ratsastaa? Hyvää. Tää niinku tämmönen parikymmentä minuuttia on mennyt kohta tähän introon. Mä niinku luulin, että se mittaa on hahmo tästä, että sä pääsee suoraan online, mutta ei tämä huono oo tämä alku. Ainakin sitten ensi jaksoon päästään parisemmaan, kun tuonne online niin kunnolla luetaan niinku suoraan sanottua perseilemään ja ei mitään armoa kenellekään. Onko mulla edes ruokkaa täällä? Onko mulla hevoselle, on, että hevoselle omena tuosta, se ei ihan suutu meille. Moi. Tää vähän oikoreittää, jos tätä pääsit oikaisemmaan. Okei, okay, juna raide. Loppuu stamina hepalta. Aika huono hevonen, kun ei tässä joku parempi hommata. Tämä on ihan tämmönen niinku täyttää niinku tavallaan taas nolla tämä hevonen tällä hetkellä. Kohta niinku lähtee varmaan ukko selästä, kun hevonen kimpaantuu tai suuttuu. Tää on stamina hepalle. Onko saa juosta? Aika pieni tuo stamina-palkki tulee hepalla. Eli ensimmäinen homma on tavallaan ostaa parempi hevonen heti. Hei! Onko sen korkeampaa maasta? Nyt pitäis päästä alas. Tee vaan niinku elää suut, ettei vaan tiputtaa alas. Okei, okay, täällä ollaan. No niin, no niin. Tuonne postitoimistoon. Täällä on äijä vastassa, terve. Hello. You must be a Horley's friend. He's one of us. He said you also were a discouraged man. I'm very discouraged. Disappointed Alden, that's me. Anyway, it's a pleasure to make your acquaintance. I find your reticence charming. Real charming. By the way, I heard you might want to earn a little money. Well, some gentlemen have been robbing our stages, and they are not part of the club, if you catch my meaning. If you can make them go away, I'm sure they will have something of interest to you. They're up near Gap Tooth Ridge. See what you can do, okay? Selvä. Onko meille postia? A catalog. The latest issue. Voipa olla. Just came into this armpit from a land more civilized. And if all works out well, my colleagues and I move around these stations as needed. And all of us are very discouraged. We will all help a fellow sufferer with pertinent information. Good afternoon, sir. Heippa.
Mielenkiin tämä homma jatkuu tästä. Näköjään jää. Tännekin Rio Bravo lähtee seuraavaksi. No mennään sitten sinne seuraavaksi, se muuta voi tehdä. Okei, tänne näin. Onko tuonne pitkä matka? Ennenkö saisi karttaa avata? Mulla on joku leiri, mutta tuolla tulee savua. Onko tässä nyt matkalla ampua kaikkia ihmisiä? Tämä meidän leiri taitaa olla täällä justi se joo. Eipä taida ollakaan joku niinku piilopaikkaan tänne. Ai, tuolla on niin paljon, hei. Miksi sä menit sinne? Tää pitää tapella jää. Oliko 100 jätkällä auttavassa? Mitä sä teet? On kyllä niinku tyhmä äi. Huomaa, että niinku vähän ylipaino on kertynyt. Hyvä, mun heti hatun päästä. Saanko saattaa lähteä mulla henki? Ase on aika surkee. Mitä se pelissä on aika vaikea ampua, mä sen huomannut. Okei, toki kovalla äänet, mutta eikä saa, että musiikkia kuuluu elämään. Tuolla jossa ukko ei ollutkaan. Okei, miksi se huutaa noin kovalla tuo? Terve, mä näen sut. No okei. Otetaanko sä vähän luuttia? Onko nyt niinku mitään jälkeen, luutata edes, minä en tii. Päällä sitä ottaa rahaa saa. Okei, mulla on niinku $100. Pitkö tää ottaa kultaharkko, mä en tiedä mitä nuo. Siellä se on. Laitetaan se kahvia. Tässä niinku voi ampua. Ja ammu sen, koska se on niinku... Se on vaan niin ammuttava. Okei, saatiin tosta niinku... Aarekartta. Mitä sitten tämä aarekartta kertoo meille? Tulee joku aare. Tosi kaukana on kyllä. Aika pitkä intro kyllä tähän peli on. Löytyy niinku onlinelle oikeesti järkyttävän pitkä. Eikä se mitään nudattaa, että aiot tästä lähettää liikkeelle. Ja nyt varmaan tästä mä löytän tämän videon ihan just poikettavan niin pitkä muuten. Saatte nähdä pari jaksoa niinku introista vasta päästä itse onlinein mättämään. Mutta joo, mennään tuonne ensi kerran tuonne. Tuonne aarekkaan, tässä varmaan jotta aloituspakkausta menee luvassa. Eli palataan sitten ensi kerralla asti. Ja kiitoksia tästä, ketä kiinnostaa online, niin pysykää kanavalla, koska nyt tästä tulee varmaan aika hyvä sarja. Uskoisin näin. Varmaan remake tästä tulee. Jos mä nyt tästä onlineista innostuin, niin tii ja katsotaan sitten. Joo, palataan ensi kerralla, pysykää kanavalla. Lapa kiittää, kuittaa, se on Marjens.